Meillä on vähän tämmönen klassisempi niin kuin Lady T:llä teemainen miitti. Ja kohta me lähdetään markkinoille käymään. Ja mä toivon, että tästä kuulee jotakin ja valo on ihan kauhea. Okei. Tässä on meidän porukkaa. Ja tuolla on meidän porukkaa. Tuolla on meidän porukkaa. Ja sitten täällä on meidän porukkaa. Sittenpä liha liikkumaan täältä. Otatko ystävällisesti myös ne? Kiitos. Thank you, come again. Itse täytyy tehdä omat asukuvansa. Hei vain. Ja sitten loppu, porukka. Seuratkaa tuota kameraa. Me mennään ulos. Nyt kohti markkinoita, vanhan ajan markkinoita, jos en väärin muista. Sitten kävi vähän niin, että me unohdettiin vähän. Me oltiin jo puolesvälis matkaa, kun me huomattiin, että sä puutut. Mihin sä jäit? Aha, okei, no niin hyvä, joo. Okei, me odotetaan. Me oltiin jo puolesvälis, me ruvettiin miettimään, että joku puuttuu. Ei se haittaa. Meidän moka, ei sinun. Se saa enemmän tiukkaa. Kiitos, kaksi. Ja sitten me mennään uudestaan. Muut on ei, mulla oikeastaan pahasti. Ei mulla pahasti. Mä vaan kuvaan samalla. Ei ihan kohta vaan kuin tästä kamerasta. Hyvä. Kohtahan on ritarissa ja kuulua. Royal Market. Rovaniemen vanhat markkinat. Olemme saapuneet perille. Meidän piti ottaa drone-kuva alueesta, mutta ehkä huomaat, eli puistoja tuulee niin maar. Ja nää porukka juoksee kuin heikko päiset ja Atte puhuu puhelimessa ja kaikki on vaikeeta ja täällä on telttoja ja käsityötuotteita ja paljon ihmisiä ja porkkanoita ja lisää ihmisiä ja hevosia ja meidän ihmisiä ja aurinkoa ja tuulta ja aamulla leivottuja juttuja ja vielä vähän lisää ihmisiä. Ja laukkuja ja vasta-aurinkoa ja turisteja, jotka käy kysymässä, saako meidän kautta kuvan. Vastaus on ei. Ja lammastila ja Atennenä ja Atte ottaa kameran. Ja seuraa vähän lähemmällä sillä lailla, että ääni kuuluu sinne, kun täällä on varmaan melua. Ja kotileipomo. Täällä on kaikkea, paljon kaikkea. Etupäässä Atennenen. Otetaanko kuva? Kyllä.
kuvat ovat niin katoavaisia. Täällä tosiaan tapahtuu paljon. Nyt kaatuu pöytä, huudetaan tuolla. Niin. Siinä. Eikä sitä käytte lautapelaamassa, jos te asutte sillä kaukana? Edelleen sillä pyöräisellä perällä. No. Mapinke tuo meidän lempari. Täällä ainakaan äly ja voima ei asu kyllä samassa korissa, mutta mennään tuota ohjelmassa eteenpäin ja meillä on viimeinen kilpailunumero. Nimittäin nyt onkin sellainen homma, että jätkät saavat vähän kehua. Jätkän pitää olla reteä ja retostella ja kertoa, että miksi hän on maailman paras jätkä ja iskeä siinä samalla nainen. Olemalla vaan maailman paras. Meillä onkin täällä sitten Linnea sitten. Kyllä. Elikkä tämä oli täsmennyt. Miltä nyt tuntuu osallistua tähän Markkinajätkä 2018 kilpailuun viimeiseen osioon, missä nyt ratkaistaan tosiaan Markkinajätkä? No, oikein kivaahan tämä on, mutta katsotaanko noista jatkosta nyt oikein mihinkään. Se selviää aivan tuota pikaa. Elikkä nyt pitää kehua ja siinä samalla sitten iskeä liian. Nyt kaikki kielenkannat sieltä oikein kosteaksi ja lähdetäänkö? No otetaan sitä vaikka medio heti kärkeen. Nyt saa kehua ja otappa mikki itsellesi ja lähes etenemään. No voi hyvää tavaton. Ja tämä tietysti vähän kalkeaksi vettä ja pääset tällä tavalla neidon viereen seisoskelemaan. Ja kun minua ei suurilla puheenlahjoilla ole siunattu, niin kyllä minä luottaisin pieneen laulun poikaseen, jos vain neidille sen laulaa saa. Lähetkö se mulle kahvin? Eiköhän me yhden kupposen voi keittää. Ei kans vähän pitempiä juttu on vielä. Osaako siihen puhua? Jos me vähän puhutettais. Niin komia tuommoinen ansaispuku. Luulee, että se on se. Näistäkö puhua? Näistä puhua! Kahvin keittääksä ja sopaa keittää. No hyvä, hyvä. Kiitos sinulle. No niin, ja siinä Markus. Morsi on jo näköjään myyty Markukselle, kun ihan lupasit. Ja mieni tujona miehenä. Yritän vielä tulla sinua viivottelemaan. Eli kun olen pelimämmin miehiä, niin mulla ei ole maniskaa mukana nyt, mutta pari se kestää laulan yhdestä kansanlaulusta. Enkä vääristele sanoa. Soppi. Ja sitten, kun olen laulanut ja sitten me nähdään seuraavan kerran, niin sitten minulla on maniska mukaan. Jos mie saisin jouten olla, jos mie saisin jouten olla, hei! Jos mie saisin jouten olla kesäkauden. Kesäkauden voita syödä. Ajattelin, jos tää on apteekin salmiakki, mutta se vie niin lähelle sen kuvaa, ettei tää tarkennu, kun tää on huono kamera. Apteekin salmiakki jätski. Ja siitä mennään kattoo alpakoita. Ja tässä näin.
jäätelö sulla on kameran päälle. Ihan pitkin. Ehkä on parempi, että minä hoidan kuvaamisen tästä lähtien. Hauva. Hienoja rekorttimia. Hienoja hameita. Lisää hienoja rekorttimia. Ei kuvata tuonne päin, siellä on lapsi. Hauva. Missä? Hevosia! I see them horses. Kuten perässä tämmönen pikku kora. Kavio on ääni pongattu. Just kääntyy tietenkin valoa kohti, mutta... Koneita. Vastavaloa, Atte. Porukkaa. Meitä pyydetään koko ajan kuviin. Tuolla on taas yksi kuvatilanne meneillään. Panilauma. Tarina jatkuu. Saarenmaan savumakkarat. Tyypit. Hebat. Aa, niin on. Hevosia. Kontentti, Atte. Hevosia. Who's with me? Pyöriviä asioita. Ojuja. Hevosia. Talutusratsastus 5 euroa. Minun aikoina se maksoi 2, sekin oli kallis. Kympillä kyytiin, se oli meidän logo. Mikä vetää lolitoja puoleensa enemmän? Kuin alpakat. Ei niin mikään. Niinpä. Hitaasti, mutta varmasti.